dads, 3 different lives, common problems. Mä en halua enää lisää lapsia. And an old Skoda. Kumpi on järkevämpää? Laittaa siemenet pakkaseen ja sitten laittaa piuhat poikki, vai laittaa piuhat poikki eikä ikinä enää yhtään mitään siemeniä? Kumpi on parempi vaihtoehto? Pakkanen. Pakkanen. Sä hävisit, me eletään demokratiassa. Okei. Ole hyvä ja tiskit pois. Lähdetään jatkamaan. Chrome and Pacifiers is scripted reality. 2 fathers of small children and 1 celebrity dad leave on a trip. Tiesitkö sitä muuten, että koirillahan toi kastrointi aiheuttaa sitä, miten niinku aineenvaihdunta heikkenee. Et pitää katsoa tosi tarkkaan, miten ne syö, koska ne rupeaa lihomaan steriloinnin jälkeen. Sitten se on ihan turhaa. Kun sit lihoo tosi paljon, niin sitten ei ketään seksiä kiinnosta enää. The wife and kids might be at home, but they're never far from the conversation. On se lasten hankkiminen suurempi päätös kuin sterilisaation hankkiminen. 3 days, 3 nights, weird places and big emotions. Kiveksestä kiinni, pistän tähän reilusti puudutusainetta, millin per palli. Otetaan puukko seuraavassa käsittelyssä. Chrome and Pacifiers is a rough cut reality series for young men. It explores the everyday questions of being a dad. Voit sä saada esimerkiksi orgasmin sen jälkeen? Totta kai. Mut siltä vaan ei niinku tuu mitään. Tulee, mutta ei tuu lapsia. Mitä se tulee olemaan? Sieltä tulee jotain, ei kun sieltä tulee sitä nestettä, mutta ilman niitä siittiöitä. Ilma. Mietin nyt, jos sperma syntyy kiveksissä.